Hei. Älkää ampuko. Kuka sä oot? Kuka mä oon? Tota. Mitä se teille kuuluu? Keitä te ootte? Hän on selvästi ihminen. Mä tulin etsimään mun veljeäni. Mattia. Ai Mattia. Me tunnettiin Matti. Häh? Se oli yksi meistä. Mut se kaikki kävi vaan niin äkkiä. Ne tuli yhtäkkiä sisällä ja me lähdettiin karkuun ja siinä kaiken keskellä vaan niin me kadotettiin se. Emme tiedä, mihin se meni. Mun on saatava tietää. Että minne se kaatu? Kirkon vaiheelle, mut sä et voi mennä sinne. Ai jaa. Sori vaan. Mutta mä meen sinne. Älä! Ne tappaa sut. Mene! Täytyy tietää! Älä! Ne syö sut. Mene! Ei haittaa! Älä! Itse murhaa! Mene! Eikä kukaan voi mua estää! Mun on saatava tietää, mitä veljelleni kävi. Menen! Älä! Stop! Hiljaa. Mä lähden nyt täältä. Jos sä lähdet niin, et sä voi mennä yksin. Mä lähden sun mukaan. Sisko, ei. Ota tää. Sä tarvitset sitä. Pidä huolta siitä, se on käsityötä. Kuule. Mä arvostan todella kaikkea, mitä sä teet. Mä silleen. Että sä lähdit mulle oppaaksi. Mutta minkä takia sä oikeasti tulit tänne? Sain enemmän kuin ystävän. Olen rakastanut häntä jo monta vuotta. Olen rakastunut. Mennään. Kuten näet, ei
meidän ole, on liian myöhäistä. Voimme saada hänet kuntoon, vielä on oltava aikaa. Vaikka haluaisin itsekin uskoa, ei ole sellaista taikaa. Tiedät, meidän on tehtävää, on hänen tuskistaan päästävää. Sitä en tee, en aio askelta ottaa. Se sattuu, sattuu liikaa sisimpään. Jos sitä et tee, minun täytyy, sillä häntä liikaa rakastan, rakastan, rakastan.